Otetaanko? Katso äiti. Täällä on. Katso äiti. Tää muumijuttu pysyy minä. Hyvä. Tuo Harry oli Ashin laiva ja Ash on painava Hei, Harry Mututi. se on vahva se täytyy. Kerropas tänne terveisiä, kerro. Hyvä, Sano, että minä tulen nyt kylvystä. Olen ihan puhdas. Olen ihan puhdas. Robertson ystävänpäivänä 1 kuukausi vanha. 1 kuukauden ikäinen. Sanotaan tänne. Katsotaan. Siinä on Robert. Käydään katsomaan kuka täällä. Siellä on Timppa. Ja kuka siellä on? Samuel. Pojat on pesulla. Ja Rommakin on käynyt pesulla. Mitäs se Robert sanoo tälle kameraan? Että tisumaitoa on aina nälkä. Aina on nälkä. Pannaanko univaatteet? Sanotaan hei hei. Hei hei, rakkaita